Hei ja tervetuloa Sydänliiton webinaariin koskien ilmastonmuutoksen ja terveyden tai sairauden tai sairausriskien yhteyksiä. Minä olen Tuija Brax, Sydänliiton pääsihteeri, ja tämä webinaari näkyy myöhemmin myös Sydänliiton YouTube-kanavilla. Ja tämän webinaarin aikana varmasti nousee kysymyksiä, niin käyttäkää keskustelupalstaa, joka todennäköisesti teillä näkyy siellä omassa tietokoneessanne oikealla. Koitan huomata niitä joko esityksen aikana tai sitten lopussa, todennäköisemmin loppupuolella. Aihe on hyvin laaja ja olen rajannut sen ensisijaisesti Suomeen. Ja vielä kaiken lisäksi en käy, ellette niin kysymyksillä halua erikseen tarkentaa ilmastonmuutosta ilmiönä kovinkaan tarkasti tai juuri ollenkaan läpi. Lähdetään liikkeelle. Tervetuloa vielä kerran. Käytän tässä THL, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen pohjaa, joka taas pohjautuu Ilmatieteen laitoksen arvioihin. Monestakin syystä, mutta ennen kaikkea siksi, että meille Sydänliitossa on todella tärkeää käyttää tieteellisesti moneen kertaan testattuja väittämiä. Ja tässä ilmastonmuutoksen vaikutuksista Suomessa joitakin yleishavaintoja, siis niistä vaikutuksista, jotka tiedämme jo nyt aivan varmasti tapahtuvan ja tapahtuneenkin. Maailmalla asiat ovat vielä monin tavoin huonommin, mutta jo Suomessa näemme ilmastonmuutoksen muun muassa seuraavilla tavoilla. Mikään ihan uusi ilmiöhän tämä ei ole. Ilmasto on lämmennyt 1800-luvun puolivälistä lähtien jo 2 astetta. Suomessa on ehkä hyvä huomata, että kysymys on nykyään jo kaikkina 4 vuoden aikana vaikuttavasta muutoksesta. Lämpötilat nousevat meillä edelleen. Talvilämpötilat nousevat voimakkaammin kuin muina vuoden aikoina. Toisaalta kesäsin varsinkin hellejaksot yleistyvät ja pidentyvät. Sademäärät kasvavat etenkin talvisin, ja sateet tulevat entistä useimmin vetenä. Rankkasateet voivat voimistua kesäisin. Ja vaikka tuulisuus kokonaisuutena ei tuoreimpien tietojen mukaan ole lisääntynyt, niin myrskytuulien voimakkuudesta on havaintoja ihan varmasti tältäkin kesältä, mutta noin ihan tieteellisesti ja yleispätevämminkin. Lumipeiteaika lyhenee, routa vähenee ja talvet muuttuvat entistä pilvisimmiksi. Ilmastonmuutos tulee vaikuttamaan meidän suomalaisten terveyteen monilla tavoin. Ja kuten aiemmin sanoin, maailmalla vielä enemmän. Ei tarvitse kuin katsoa, mitä miljoonakaupungeissa suurtulvat ja myrskyt saavat aikaan myös ihmisten terveydelle, jopa hengelle. Mutta meilläkin uhat kasvavat. Ilmiöt vaikuttavat suoraan kansalaisten terveydentilaan, mutta ne voivat myös vaikeuttaa terveydenhuollon toimivuutta. Väestön herkkyyttä ilmastonmuutoksen vaikutuksille lisää tulevaisuudessa ikääntyminen, pitkäaikaissairauksien yleistyminen sekä joidenkin vaikutusten osalta myös kaupungistuminen. Lähdetään aika nopeasti tällainen pääotsikoittain, itse asiassa 2 kertaan. Ensin näin ranskalaisiin pallukoin ja sitten vielä kohta kuva, että jää teille verkkokalvolle, niin katsomaan, millä kaikilla tavoin ilmasto vaikuttaa siis Suomessa terveyteen. Onkin kysymys ensinnäkin helteiden ympäristö- ja terveysvaikutuksista, vesivälitteisistä epidemioista, vektori- eli eläinperäisistä infektiosairauksista, liukastumisista ja rakennusten kosteusvaurioista. Riski sisäilmaongelmiin kasvaa merkittävästi. Ja vielä sama kuvina niin, että sitten näkyy myös tuon pimeyden aiheuttavan masennuksen kasvu. Eli helle tuo meille merkittäviä terveyshaittoja. Käymme nämä kaikki eri sektorit kohta tarkemmin läpi. Mutta varmasti teille monelle on tuttua, että sydänvaivat lisääntyvät helteellä. Helle on itse asiassa peräti fataali, tappava joissakin tilanteissa, jos helteeltä ei suojauduta silloin, kun on sydänoireita tai sairauksia pohjalla. Sateiden lisääntyminen johtaa vedenlaatuongelmiin, vesiepidemioihin
ja jo mainittuihin rakennusten kosteusvaurioihin. Harvoin tulee mietittyä, että kun nyt ilmastonmuutoksen takia talvet, varsinkin Etelä- ja Keski-Suomessa, mutta pikkuhiljaa myös ihan pohjoisessakin sahaavat nollan molemmin puolin, se tarkoittaa huomattavasti enemmän liukkaita kelejä ja huomattavasti suurempia riskejä liukastua vakavasti. Siis vakavasti, ei vain vähäsen muljahdella. Talvien pimeys, tosin myös joskus, jos kesällä osuu pitkä sadejakso, aiheuttavat masennusta, jolla on linkkejä myös sydän- ja verisuonitauteihin, mutta myös masennusta ihan sellaisenaan, ja sekin on jo vakavaa. Sään ääriilmiöt ovat omiaan aiheuttamaan onnettomuuksia, vaikeuttamaan pelastustoimintaa, vaikeuttamaan terveydenhuollon palveluita. Sähkökatkoksista meillä Suomessa on jo kokemustakin, mutta myös tulvat todennäköisesti tulevaisuudessa vaikeuttavat evakuointitoimenpiteitä ja vaikeuttavat myös perusinfran, palopelastustoimeen ja terveydenhuollon toimintaa. Ja sitten nämä vektorivälitteiset taudit ilmaston lämpenemisen myötä, eli eläinperäiset taudit. Puutiaisalueet ovat lisääntyneet Suomessa. Mäyräkuume on mahdollinen seuraavaksi selvästi useammalla alueella vaikuttava. Myöhemmin palaamme myös tähän parhaillaan vaikuttamaan pandemiaan COVID-19. Sen lisäksi siitepölylle altistuminen kasvaa. Uudet eläin- ja kasvilajit eli tulokaslajit aiheuttavat terveyshaittoja, muun muassa jättiputket saatatte tunteakin. Elohopeaa ja pysyviä orgaanisia yhdisteitä saattaa kulkeutua arktisille alueille enemmän, jos jo kierrosta poistuneita aineita vapautuu esimerkiksi jäätiköiden sulaessa. Tältä osin siis erityisesti Pohjois-Suomi tulee vaaravyöhykkeeseen. Metsäpalot yleistyvät Suomessa ja ulkomailla. Ja jo nyt me tiedämme, että esimerkiksi isoista Venäjän metsäpaloista rajan yli tuleva savu on vakava terveyshaitta. Saattaa olla myös jossain vaiheessa meidän omat metsäpalot. Ei ole pitkä aika, kun Pohjois-Ruotsissa paloi paljon metsää. Lisääntyvä pilvisyys, sadanta ja lumipeitteisen ajan lyheneminen saattavat lisätä äsken jo mainitulla tavalla masennusoireita, etenkin talvisaikaan. Ulkona vietetty aika voi toisaalta lämpenemisen myötä lisääntyä ja silloin UV-säteilylle altistuminen kasvaa, jos ei suojaudu. Aurinkoviisaus nousee ihan uuteen arvoon, koska riski muuten ihosyöpien ja kaihin osalta kasvaa. Mutta tässä on se hyvä puoli, että fiksulla toiminnalla voimme näitä välttää. Elintarvikeperäiset epidemiat voivat lisääntyä ja homehtuneesta viljastakin saattaa syntyä riskejä homemyrkyille. Kasvinsuojeluaineiden käyttö ja huuhtoutuminen pelloilta vesistöön todennäköisesti lisääntyy. Ja voimakkaista myrskyistä voi aiheutua henkilövahinkoja myös puiden kaatumisen ja muiden onnettomuuksien seurauksena. Liikenneonnettomuuksia sään ääriilmiöt voivat niin ikään aiheuttaa sekä jo mainittuja sähköön ja lämmöntuotannon jakelun riskejä. No nyt niihin hellehaittoihin ensimmäisen kerran. Palataan niihin vielä erikseen vähän myöhemmin sydänspesifisti. Vaikka kesät Pohjois-Euroopassa maailmanlaajuisesti on viileitä, niin korkeista lämpötilaista aiheutuu merkittävä määrä vakavia terveyshaittoja jo nyt Suomessa. Helleaaltojen aikana, jolloin rakennukset lämpenee ja sisälämpötilat pysyvät korkeina myös yöllä, erityisesti ikääntyneet ja pitkäaikaissairaat ovat riskivyöhykkeessä. Tulevaisuudessa helteestä aiheutuvat terveyshaitat tulevat todennäköisesti suurenemaan helleaaltojen yleistyessä, pidentyessä ja voimistuessa. Eli kaikkea tätä. Sekä päivät että yöt ovat kuumia, ne saattavat olla sitä pidemmän aikaa yhtäjaksoisesti ja vielä kuumempia kuin aikaisemmin. Liukastumisten osalta se nollan molemmin puolin sahaava talvi tai sellainen epämääräinen yleisvuoden aika syksyn, talven ja kevään aikana tulee olemaan vaarallista, jos siltä ei osata suojautua.
lonkkamurtumat ja muut vakavat murtumat ovat erenkin ikäihmisille todella vaarallisia ja taloudellisesti suurimmat haitat aiheutuvat työikäisten tapaturmista sairaspoissaolojen kautta. Rakennuksien kanssa meillä on ollut jo nyt Suomessa laatuongelmia, rakentamisongelmia, salaojien huonoa hoitoa tai puuttumattomuutta, hulevesien väärää ohjautuvuutta. Lisääntyvät sateet, mahdollisesti sellaiset tuulen kanssa viistosateet, tuovat lisää haasteita siihen, että kestääkö meidän rakennuskanta jatkuvasti sivulta päin tulevaa pitkäaikaista sadetta ja kosteutta. Vain mainitakseni yhden riskin, joka tähän pitkiin sade- ja kosteusjaksoihin tulee. On myös mahdollista, että hengitysoireilu ja astman riskejä kasvaa myös siksi, että homesientä ja muiden mikrobien kasvua, pölypunkkeja, rakenteiden pilaantumista ja haihtuvien orgaanisten yhdisteiden päästöjä syntyy. Korostan, että tämä on mahdollista. Mutta ennen kaikkea meidän on opittava rakentamaan vielä paremmin, korjaamaan rakennukset ajoissa vielä paremmin ja tunnistamaan sairas rakennus ja korjaamaan se, koska ilmasto muuttuu vaativammaksi. Vesiepidemiosta aivan tuoreet arviot ovat olleet, että toistaiseksi riski Suomessa on usein paikallista, mutta on jo toteutunutkin joissakin tilanteissa. Maailmalla tämä saattaa olla erittäin jo merkittävää, joten jos olet COVID-epidemian jälkeen uudelleen jollain tavalla matkailevaa sorttia ja matkustat paljon eteläisissä tai lämpimissä osissa maailmaa, niin tämä vesiepidemia-asia on todella vakava huoli, mutta Suomessakin siis jo paikallisesti. Lisääntyneen sateisuuden, tulvien ja lämpötilan nousun myötä vesistöjen mikrobiologinen laatu heikkenee ja ne lisäävät terveydelle haitallisten mikrobien aiheuttamia vesivälitteisiä epidemioita, joille altistuvat sekä veden virkistyskäyttäjät että talousveden käyttäjät. Pääosin Suomessa tällä hetkellä näissä epidemioissa on ollut kysymys siitä, että juomavedet ovat ulosteperäisesti saastuneet, eli meillä on mennyt sekaisin ja päässyt ripulitautia aiheuttavia mikrobeja, noroviruksia ja kampylobakteereja. Ilmastonmuutos vaikuttaa pinta- ja pohjavesilaitosten käyttämän raakaveden laatuun, veden saatavuuteen. Lisää puhdistusprosessia ja desinfioinnin tarvetta juomaveden valmistuessa, millä silläkin on taas sekä ympäristö- että mahdollisesti terveysvaikutuksia. Vedet ovat näkyneet jo ja vesiepidemiat meidän uimarannoilla. Tämä riski kasvaa entisestään ja vesien lämpötilan nousu voi edesauttaa uusien mikrobilajien leviämistä ja mahdollistaa joidenkin taudin aiheuttajamikrobien kasvua. Jo kesällä 14 helleaallon yhteydessä noin 1500 ihmistä sairastui Suomessa tai heidän sairastumisensa liitettiin uimaveden likaantumiseen. Lisäksi näette siellä kalvolla mainitun Vibrio cholerae-bakteerin aiheuttaman kolerainfektioiden ennuston, että niitä ennustetaan lisääntyvän ja sinibakteereja myös. Vapaa-ajan asunnoiden osalta muun muassa saunavesien käyttömahdollisuuksissa saattaa syntyä uusia riski- tai vaaratilanteita terveydelle. Vesiepidemiat aiheuttavat yleensä ripulitapauksia, jotka eivät vaaranna perusterveiden ihmisten henkeä, mutta perussairaat, ikääntyneet, lapset, niissä vaikutukset voivat olla joskus myös vakavampia. Vesilaitosten täytyy investoida, olla tarkempia. Ja tämä kaikki maksaa yhteiskunnalle lisää, millä taas on vaikutuksia sitten meidän yleiseen yhteiskunnan kantokykyymme. Ja meillä samaan aikaan on merkittävä vedenjakeluverkon rakennusvelka. Näitä velkoja tässä maassa alkaa nyt olla aika paljon niin terveyspuolella kuin sitten näissä terveyttä tukevissa infrarakenteissa. Ilmastonmuutoksen aiheuttavat sään ääriilmiöt, kuten myrskyt ja tykkylumi, voivat lisätä sähkökatkoksia ja vaikeuttaa vedenjakelua. Vektorivälitteisistä infektiosairauksista, eli niitä eläinten välittämistä, mainitsinkin jo puutiaiset, hyttyset, kirvat ja kärpäset on syytä muistaa myös ilmaston lämpenemisen
ja lisääntyvät sademäärät tulevat vaikuttamaan tautia tarttuvien eläinten levinneisyyteen, aktiivisuuskausiin ja populaation kokoon. Teistä monet varmasti ovat huomanneet uutiset, että viime talvena etelässä, kun talvi oli lauha, niin punkit eivät itse asiassa kaikilla alueilla pitäneet talvitaukoa ollenkaan. Tärkeitä tekijöitä vektorivälitteisten tautien leviämisessä on myös maankäytön muutokset ja sitten ihmisten oma käyttäytyminen, ihmisten ja tavaroiden ja liikkuvuuden kasvu. Lymen borrelioosin ja puutiaisaivotulehduksen riski kasvaa. Suomessa leudompien talvien myös borrelioosia ja puutiaisaivokuumetta levittävät puutiaiset voivat lisääntyä ja esiintymisalueet laajentua. Sitten kun leudon talven jälkeen on kostea sateinen kesä ja talvi tulee entistä myöhemmin, niin silloin meillä on näitä erittäin pitkiä jaksoja näille eläimille, jotka on aiemmin ovat olleet lyhyen aikaa meillä käypäläisinä. Ja ilmastonmuutos voi vaikuttaa myös myyrien leviämiseen. Mainitsinkin jo myyräkuumeen siitä näissä kalvoissa enemmän ja voitte niistä lukea sitten tästä materiaalista halutessanne lisää. Vesilintujen elinalueet muuttuvat. Muuttolinnut, kuten arktiset vesilinnut, niilläkin on merkittävä rooli ihmisten ja eläintautien levittämisessä. Virustauteja, kuten muistamme lintuinfluenssa-aikana, näitä tulee todennäköisesti lisää. Ilmastonmuutos voi myös lisätä parasiittien kehittymistä ja hengissä säilymistä. Lyhyemmät ja leudommat talvet, kosteat kesät lisäävät loiseläinten munien tuotantoa ja toukkien selviytymistä. Maaperän lämpeneminen voi osaltaan auttaa loisten kehitystä. Toisaalta pitkät kuivat jaksot ja nopeat vaihtelut jäätymisen ja sulamisen välillä voivat heikentää infektiivisten loisten, kuten ekinokokkien munien säilymistä luonnossa. Joten tässä voi joskus käydä myös toisin. Ja kyllä, COVID-19kin liittyy ilmastonmuutos. Se liittyy sitä kautta, että ilmastonmuutos kiihdyttää biodiversiteetin katoamista. Ilmastonmuutos on osa sitä tekijää, minkä takia maan käyttö muuttuu sellaiseksi, että ihmiset ovat entistä lähempänä ja entistä harvempien eläinlajien kautta niitä välittäjäeläimiä, mutta myös välejä ihmisten ja mahdollisesti viruksia levittävien eläinten välillä on vähemmän. Ja tällä on selvä linkki ilmastonmuutokseen. Ja sitten nämä virukset, kuten COVID-19, liittyvät myös erittäin hyvä esimerkki siitä, kuinka itse asiassa ilmastonmuutos näillä kaikilla sektoreilla, jos muistatte sen äsken näytetyn kuvan, joskus vaikuttaa päällekkäin tai keskenään vahvistaen tai muina yhteyksinä niin, että riskit kasvavat siihen, että eläimistä välittyy vaarallisia viruksia. Myös tietenkin sitä kautta, että ilmastonmuutos on omiaan lisäämään väestön suurta liikkumusta, ilmastopakolaisuutta, niin on selvää, että myös tämä turvaton, huonosti hallittu tai hallittavissa oleva epätoivoinen ihmisten liikkuminen ympäri maapalloa tulee lisääntymään ja silloin myös taudit helpommin leviämään, taikka niitä on vaikeampi torjua. No sitten vielä meidän ylilääkärimme Anna-Mari Hekkala on erikseen kirjoittanut meille Sydänliittoon kertauksena äskeisestä niin sydänspesifiä havaintoja, joista nostan seuraavaksi joitakin. Sen jälkeen päästään onneksi siihen osuuteen, että kyllä tälle kaikelle voi paljon tehdä. Kehotan jaksamaan vielä vähän aikaa ja toivon, että ette vaivu epätoivoon, koska epätoivoon ei ole syytä vaipua. Nämä ovat todellisia riskejä, nämä jo tapahtuvat, mutta me voimme vielä tehdä näille kaikille aika paljon. Mutta siis sitä ennen mahdollisuuksia toimia, niin vielä riskeistä ja vaaroista sydänspesifistä näkökulmasta. Kun siis kesät ovat lämpimiä, niin muun muassa vuoden 18 hellejakson osalta voidaan jo sanoa, että se aiheutti noin 380 ennenaikaista kuolemantapausta Suomessa. Myös kylmä pakkasilma voi laukaista sydäninfarktin, mutta kaiken kaikkiaan kuumuuden aiheuttama kuolleisuus on suurempi huoli Suomessa
kuin kylmyys. Kuumuus lisää elimistön lämpökuormaa. Normaali tilan ylläpitämiseksi elimistö lisää ääreisverenkiertoa ja hikoilua. Tämä kuormittaa sydän- ja verenkiertoelimistöä, sillä pintaverisuonet laajenevat, verenpaine laskee ja sydämen syke nousee. Munuaisten toiminta saattaa heikentyä. Myös sydänsairauksien hoitoon käytetyt lääkkeet, kuten esimerkiksi nesteenpoistolääkkeet ja ACE-estäjät tai ACE-estäjät, saattavat heikentää lämpösääntelyä edelleen. Vähentääkseen kuumuuden aiheuttamaa rasitusta potilaat joutuvat tekemään ennaltaehkäiseviä toimia. Nesteen nauttimista pitää lisätä odottamatta janotunnetta. Tämä on tunnetusti vaikeaa ihan sillä janotunteen aikanakin, kun että jo ennakoiden huomata ajoissa juoda paljon. Sen potilainen tulee välttää kuumimpia ympäristöjä ja käydä viilentävissä suihkuissa ja kylvyissä. Eräiden sydänlääkkeiden, kuten beta-salpaajien, nesteenpoistolääkkeiden ja ACE-estäjien annostuksia voidaan joutua muuttamaan hellejakson aikana. Tämän takia on siis käytävä useammin terveyspalveluiden piirissä ja mieluummin ajoissa. Myös lisämasentuneisuus, kuten aiemmin sanoin, on linkittyy sydän- ja verisuonitautiriskeihin, kun on pitkään pilvistä. Luonnonvalon määrä siis vähenee, sateet tulevat vetenä, heijastavaa lunta ei ole auttamassa edes sitä päivän osa-aurinkoa, että meiltä puuttuu sekä aurinkoa talvella taivalta että sitten heijastavaa valkoista lunta. Näin pimeys lisää masennusta. Suomalaisessa aika tuoreessa väitöskirjatyössä todettiin selvä itsemurhien lisääntyminen erityisesti talven pimeinä kuukausina. Se on myös itsellinen ja yhdessä muiden riskitekijöiden kanssa vaaratekijä sepelvaltimotautiin, siis masentuneisuus. Se johtuu ainakin siitä, että masentuneen ihmisen on vaikea sitoutua terveellisten elämäntapojen noudattamiseen, jolloin sitten kasaantuu lisää vaaratekijöitä. Liikunta vähenee, tupakointi, epäterveellinen ruokavalio ja ylipaino, joka taas sitten puolestaan altistaa myös eteisvärinälle. Kaikkien sydänsairauksien hoitoon kuuluu oleellisena osana omahoito, joka tarkoittaa muun muassa sitoutumista lääkehoitoon ja terveisiin elämäntapoihin. Masennus vaikeuttaa omahoidon toteutumista. Ja sitten erittäin vaikea asia, kun muistetaan vielä se nollan molemmin puolin sahaava talvi. Masennusta voidaan erittäin tehokkaasti, siis lievää masennusta varsinkin, ennaltaehkäistä liikunnalla, erityisesti luontoliikunnalla. Mutta meidän silloin täytyy oppia kestämään luontoliikuntaa sateisessa, kylmässä ja nollan molemmilla puolilla sahaavassa maailmassa. Se ei yleensä ole se kuva, mikä luontoliikuntaa innostavissa materiaaleissa on. Niissä yleensä paistaa aina aurinko ja on kesä ja turvallista. Valtimoihin ilmansaasteet altistavat sitten suoraan, eli tämä menee nyt ilmastonmuutoksen yhteen sivupolkuun, eli kun ilmastonmuutoksen keskeinen tekijä aiheuttaja on hiilidioksidipäästöt, ne ovat usein kytköksissä ilmansaasteisiin, ja sen takia olemme erikseen nostaneet tämän yhteyden tähänkin esitelmään. Ilmansaasteet siis altistavat valtimotaudin, kuten sepelvaltimotaudin kehittymiselle. Sydäninfarkteja, aivoinfarkteja, sairaalaan joutumisia ja kuolemia esiintyy enemmän päivinä, jolloin ilmassa on runseimmin saastetta, kuten pienhiukkasia. Erityisen suuressa riskissä ovat henkilöt, jotka asuvat vilkkaasti liikennöityjen katujen ja tehtaiden läheisyydessä. Näin COVID-aikana, koronaviruksen aikana maailmalta olemme saaneet tästä onneksi iloisiakin uutisia, jotain hyvää tästäkin viruksesta. Niissä kaupungeissa, joissa ilmansaasteet ovat merkittävästi aiheuttaneet sydän- ja hengityssairauksia, jopa kuolemia, kun ihmiset olivat lockdownin aikana sulkeutuneet koteihinsa ja liikennettä oli selvästi vähemmän ja ilma puhtaampaa, nähtiin tämän hetkellisen liikenteen vähenemisen ja muunkin ilmansaasteiden vähenemisen lisäävän terveyttä tältä osin, mutta siis vain hetkellisesti. Tämä ilmiö on siis todistettu aivan tuoreeltaan monessa suurkaupungissa viime kevään. Ilmansaasteet kiihdyttävät
ateroskleroosia lisäämällä elimistön tulehdustilaa ja sympaattisen hermoston aktiivisuutta. Pienhiukkasilla on myös suoria vaikutuksia verenkiertoon ja ne lisäävät muun muassa hyytymistaipumusta. Kun ääriilmiöt lisääntyvät ilmastossa, se saattaa vaikuttaa ilmansaasteiden kasaantumiseen tietyille alueille. Jo mainitut metsäpalot liittyvät tähän. Niiden savukaasut saattavat aiheuttaa lisää terveyshaittoja ja myöskin entistä pidempiä sairausjaksoja. Ne edesauttavat valtimotaudin syntymistä, mikä taas sitten vaikeuttaa ilmastonmuutoksen aiheuttamia edellä lueteltujen muiden riskien kestämistä ja saattavat siis laukaista myös akuutteja sydäntapahtumia. Sitten aivan tuoretta tietoa maailmalta entistä enemmän. Taas kerran osana ilmastonmuutosta meillä on paljon toimintoja, siis ilmastonmuutoksen aiheuttavia hiilidioksidipäästöjä syntyy paljon toiminnoista, joista syntyy myös merkittävää meteliä. Liikenne näistä tavallisimpana, mutta myös muita melun lähteitä. Ja meillä on entistä enemmän tietoa, että myös meteli on sydänriski. En käy sitä tässä esityksessä enempää, koska tämä on hieman epäsuora ilmastonmuutosseikka, mutta ei mitenkään väheksyttävä tai unohdettavissa oleva seikka. Hiljaisuudessa sydän voi paremmin. No sitten päästäänkin sinne iloisempiin asioihin. Miten Sydänliitto ja me kaikki voimme varautua ja vaikuttaa? Me olemme viime vuodet jo keskittyneet korostamaan, että on monia seikkoja, joita sydän terveyden kannalta ja Sydänliiton historiassa on kehotettu tekemään jo pitkään, jotka samalla itse asiassa ovat myös hyviä ilmastotekoja. Sydänliiton tehtävä on edistää sydän terveyttä ja koska ilmastonmuutos on niin valtava uhka sydän terveydelle, niin silloin tietysti aina kun se on luontevaa ja loogista ja varsinkin aina kun se on samalla jo niitä asioita, jotka suoraan edistävät sydänterveyttä ja nyt sitten vielä ilmastonmuutoksen vähentämisen tai siihen sopeutumisen kautta edistävät sydänterveyttä, niin on todella luontevaa, että Sydänliitto strategisestikin nostaa esiin tämän yhteyden ja entistä voimakkaammin toimii tällä kentällä. Seuraavassa muutamia asioita, mitä olemme jo tehneet tai ja tulemme jatkossa tekemään vielä lisää. Kovasti otamme uusia ideoita vastaan. Ennen sitä kuitenkin opettajille suunnattusta ilmasto.org-sivustolta yleensä, siis ilman tätä terveysvaikutustakin, niin lista tämmöisistä arkivalinnoista, joita ilmaston kannalta meistä jokainen voi tehdä ja ikään kuin 10 tärkeintä luontevinta ilmastonystävän arjen valintaa. Siirry raiteille, vaihda lihasvoimaan, laita jätteet kiertoon, suosi kasvis- ja lähiruokaa, poimi ostoskassiin luomua, vaihda virtaa, kysymys on siis energian käyttömuodoista, älä lämmitä turhaan, säästä sähköä, älä polta maailman metsiä, ja valjasta oma energiasi, jossa on kysymys lähinnä siitä, mitä me nyt tässäkin teemme. Eli mietitään yhdessä, millä kaikilla tavoilla me voimme itse olla osa ratkaisua, koska niitä tapoja on paljon. Ja jos katsotte tätä ilman terveysvaikutuksia tehtyä listaa ja seuraavassa, mitä Sydänliitto tekee, niin huomaatte, että todella moneen näistä 10 voi pistää raksin, että ne ovat myös samalla terveystekoja ja Sydänliiton ohjelmassa. Ensimmäisenä tulee ruoan terveysvaikutuksista hävikki. Sydänliitto yhdessä Diabetesliiton kanssa pyörittää sydänmerkkiä ja sydänmerkki on jo pitkään ollut aktiivinen hävikkiviikon osallistuja ja muutenkin nostanut eteen sen, että terveellisessä ruokavaliossa siihen kuuluu myös se, että ihminen ottaa lautaselle vain sen, mitä syö, mutta ylipäätänsä tuo kaupasta tai nostaa pellolta tai jos on vaikka metsällä, niin käyttää sen vain mitä tarvitsee eikä aiheuta hävikkiä. Saattaa kuulostaa esimerkiksi isoäitini neuvoilta pula-ajalta, mutta jos katsotaan kuinka merkittävä kysymys on ilmastonmuutoksen kannalta, niin tässä joitakin seikkoja.
Suomessa kotitaloudet heittävät vuosittain roskiin 120-160 miljoonaa kiloa ruokaa. Sen ruoan, joka me heitämme roskiin, sen pelkästään hiilidioksidipäästöt vastaavat 100 000 keskivertohenkilöauton hiilidioksidipäästöä. Me heitämme roskiin tai toivottavasti edes kompostiin niin paljon ruokaa, että se tosiasiassa se on yksi pahimpia meidän hiilidioksidipäästölähteitämme ja aiheutamme itsellemme terveyshaittoja lisäämällä ilmastonmuutosta. Koko ruokaketjussa vuoden aikana syntyvä ruokahävikki vastaa ilmastovaikutuksiltaan jopa 350 000 henkilöautovuotoisia päästöjä. Ei ole enää kysymys siitä, että niin kuin meilläkin Karjalasta kotoisin oleva toinen isoäiti aina muistutti, että se on vaan synti ja väärin haaskata ruokaa, Jumalan viljaa, on todella vakavasta ja tyhmästä asiasta kysymys. Ja maailmanlaajuisesti, jos globaali ruokahävikki olisi valtio, sen hiilijalanjälki olisi kolmanneksi suurin koko maailmassa heti Kiinan ja Yhdysvaltojen jälkeen. Tämän takia nostin tämän tähän meidän tekemisiin ensimmäiseksi. Tässä on sitten meidän Sydänmerkki-sivuilta löytyvää neuvontaa ja vinkkiä siitä, miten ruokahävikkiä voi vähentää, varsinkin miettimällä etukäteen, opettelemalla laittamaan ylijäämäruoka turvallisesti säilöön, tarkistamalla ajoissa jääkaapin ja pakasteen. Käykää Sydänmerkki-sivuilta katsomassa lisää näitä osta vain tarpeeseen, miten pakastinta voidaan käyttää sekä kuinka todella kekseliäitä ja hyviä reseptejä potentiaalisista tavallisimmista ylijäämäruuista sieltä Sydänmerkki-sivuilta löytyy, niin käykää sieltä. Kasvissosekeitot ja uuniruuat, tuttuja varmaan myös nyt korona-aikana monen perheenäidin osalta, kun piti keksiä joka päiväksi ruokaa. Samat reseptit auttavat myös hävikin torjunnassa. Siellä erikseen aika rohkeasti kerrotaan myös, että päivityksistä ei kannata aina niissä ruokapäiväyksissä, paketeissa mennä paniikkiin. On tunnistettava, että parasta ennenpäiväys ei tarkoita viimeistä käyttöpäivää. Ja sitten kuivatavaran lisäksi parasta ennenpäiväyksen löytää maitotuotteista. Niissäkään päivämäärän ylitys ei tee tuotteesta jätettä, varsinkin jos kylmäketjuosta on pidetty huolta. Mä huomasin, että kun ensimmäisen kerran näitä joitakin vuosia sitten opettelin niitä maidon osalta, niin täytyy vähän itsekin miettiä, että totta, jos se on aistinvaraisesti hyvä ja se on ollut kylmässä ja se merkintä on parasta ennen, ei siis viimeinen käyttöpäivä. Hyvin on mennyt, sairastettu ei olla. Ei jotain mukavaakin. Joskus ilmastoa voi pelustaa tekemällä pannukakkutaikinan tai leipomuksia. Niistäkin löydätte reseptejä Sydänmerkki-sivuilta. Sitten kasvissyönnin lisääminen. Sydänliitto on maltillisen tieteeseen perustuvan maailman kannattaja. Ja jos me kaikki suomalaiset noudattaisimme vain virallisia ravitsemussuosituksia, ja näin ollen myös Sydänliiton ravitsemussuosituksia, söisimme riittävästi vähintään ne 5 nyrkillistä, mieluummin 6-7 nyrkillistä hevimaailmaa, kasviksia, vihanneksia, hedelmiä vuodessa, me tekisimme merkittävän ilmastoteon. Kasvisten lisääminen meidän arkiseen ruokaan ja juhlaruokaan kaikkialle on Sydänliiton ilmastoviesti. Ja tässä näette sen perusteluita. On myös hyvä tunnistaa, että se on ihan luonnollista, jos kasviksia vierastaa tai ne eivät maistu. Silloin voi opetella ja miettiä. Siihen löytyy Sydänmerkki-sivuilta ja Sydänliiton sivuilta neuvoja pikkuhiljaa totutellen. Sydänliiton asiantuntijoista muutama on ihan julkisesti todistanut alun perin, että ei ole ollut mikään luontainen kasvissyöjä, mutta harjoittelulla sekin on onnistunut. Reseptejä, innostusta, vinkkejä löytyy Sydänmerkki-sivuilta. Kun syötte lisää kasviksia, vaikutus on siis sekä terveys- että ilmastovaikutus. Markkinoille on tällä hetkellä tullut myös paljon uusia keinoja, muun muassa härkis, nyhtis ja muut vaihtoehdot, joilla voitte vähentää punaisen lihan käyttöä ja käyttää sitä silloin, jos niin haluatte, niin
juuri siinä juhla- tai erikoisherkkuna, mille se meidän ruokasuosituksissa sopiikin. Mutta, ja samoin maitotuotteille on löytynyt vaihtoehtoja, löytyy nykyään todella paljon. Sydänmerkki löytyy toki useista maitotuotteistakin. Mutta kun mietitte kokonaisvaltaista ilmastodiettiä, niin kasviksia, kasviksia ja vielä kerran kasviksia, jossain määrin maitotuotteiden korvaamista toisilla tuotteilla. Sydänliitolla on parhaillaan käynnissä koko tämän vuoden koko vuosi kasviksia -kampanja, jossa on heavy user -kampanja parhaillaan käynnissä yhden kauppaketjun kanssa. Sen lisäksi on paljon muita toimia. Aivan kohta julkistetaan tämä tässä jo teille vilautettava uusi keittokirja, jossa on paljon kasviksia. Sydänmerkki-sivulta löytyy reseptejä, sekä puhtaasti kasvisruokareseptejä että reseptejä, joissa on paljon kasviksia myös kalan tai lihan joukossa, mutta varmasti reseptejä, jotka eivät aiheuta vaikeuksia niillekään, joille jostain syystä puhdas kasvisruoka tuntuu epämiellyttävältä ajatukselta. Kasviksien lisääminen on hauskaa ja helppoa. Sydänliitto on kampanjoinut vuosikymmeniä pyöräilyn puolesta ja viimeiset 5 vuotta sähköpyöräilynkin puolesta. Suomessa liikenteen osuus on noin 1/5 meidän hiilidioksidi- eli kasvihuonepäästöistä. 1/2 meidän automatkoista on alle 6 kilometriä. Ja 1/4 peräti alle 3 kilometriä. Tämä on erityisesti meidän kaupunkilaisten asia. On kerta kaikkiaan kestämätöntä ja tyhmää fossiilipolttoisilla autoilla ajaa matkoja, jotka ovat niin lyhyitä, että niissä normaali ihminen pärjää polkupyörällä ja kävellen aivan hyvin ja samalla oma terveys kohentuu. Valtakunnallisesti liikenneministeriö tai liikenne- ja viestintäministeriö on viime vaalikaudella laskenut, että jos Suomessa onnistuttaisiin lisäämään meidän arkeemme 20% kävelyä ja 20% pyöräilyä, niin kävelyn lisäämisellä me saataisiin jo 3,3 miljardin euron ja pyöräilyn lisäämisellä reilun 1 miljardin euron arvosta terveyshyötyjä. Siis sillä, että me kaikki lisäämme arkeemme 20% enemmän kevyttä liikennettä ja vastaavasti vähennämme fossiilipolttoista liikennettä. Me lisäämme omaa terveyttämme, mutta myös näitä välillisiä terveyshaittoja ja riskejä niin paljon, että säästöt ovat vuositasolla 1 miljardi. Ja tämän laskun on siis tehnyt Suomen liikenne- ja viestintäministeriö muutama vuosi sitten. Liikunnan puute näkyy tunnetusti miljardiluokan suorina ja epäsuorina kustannuksina, mikä on ollut Sydänliiton viesti jo pitkään. Viime vuonna meidän sydänviikkomme keskittyi pyöräilyyn, sähköpyöräilyyn. Sähköpyöräilyä sai kokeilla eri puolilla Suomea ja varsinkin ikäihmiset ja riskipotilaat totesivat, että sähköpyörällä pelko ylämäistä tai voimien loppumisesta tai liian raskaista kauppa- tai työkasseista poistui. Sähköpyöräily on erittäin tärkeä osa sydän- ja ilmastoystävällistä elämää kaikille niille, joille ilman sähköä kulkeva pyörä tuntuu liian vaativalta tai matkat, niin kuin varsinkin sitten kun mennään kaupunkien ulkopuolelle, ovat yksinkertaisesti kohtuuttoman pitkiä. Tämän vuoden sydänviikkoa koronan takia vietetään vasta nyt syyskuussa. Tervetuloa kaikki. Teemana on retkeily ja sielläkin silloin siis ilmasto ja terveys lyövät kättä. Me opettelemme marjojen, sienien, villiyrttien hyötykäyttöä sydänmerkin ohjeilla, retkeilemme luonnossa, haemme ympäristö- ja ilmastoystävällisiä keinoja elää hyvää elämää ja sitä kautta edistää sekä sydän terveyttä että ympäristön asioita. Ja aivan viimeisenä oma suosikkini, mutta tämä on onneksi nyt selvinnyt monesta tieteellistäkin tutkimuksesta, että tämä ei ole vain intuitiivinen tapa yhdistää terveys- ja ilmastoasiat. Viekää lapset metsään. Lapset, jotka luontevasti oman suvun tai ystävien, tuttujen, bonusvanhempien, naapurintätien, opettajien, valmentajien, you name it, kenen tahansa avulla, oppivat liikkumaan, kokemaan, saamaan hyviä elämyksiä luonnosta, metsästä, järviltä, joilta. Heille syntyy huomattavasti todennäköisimmin semmoinen luontosuhde, että he ovat valmiita
siihen maailmaan, joka vaatii meiltä päästöjen merkittävää leikkaamista. Suomi tällä hetkellä sitoutunut siihen, että me olemme hiilineutraali maa vuonna 2035. Se ei tule tapahtumaan, jos meistä jokainen ei löydä sisältään sitä ihmistä, joka haluaa olla osa tätä muutosta. Mutta jos ajatellaan korona-aikaakin, niin mistä se sitten löytyy, jos ei se löydy Suomesta? Me ollaan on näytetty, että meiltä löytyy vastuullisuutta, keskinäistä huolenpitoa ja ymmärrystä tulevien sukupolvien tai COVID-aikana myös ikääntyvien ihmisten suojelusta. Tällä samalla asenteella me pystymme yhdistämään terveyden ja ilmastonmuutokseen sopeutumisen ja torjunnan. Ja kaikista tärkeintä siinä asenteessa on se, että se meidän ylisukupolvinen, aina näillä saloilla ollut kyky kuunnella luontoa, olla siellä, nauttia luonnossa olemisesta, siirtyy myös meidän lapsillemme. Hyvät ihmiset, on aika kiittää, ellei teillä ole kysymyksiä. Nyt en löydä keskustelupalstalta kysymyksiä. Odotetaanko vielä vähän aikaa? Jos ei, niin näytän bonuskuvana vielä sillä aikaa, kun rohkeasti mietitte, kenen kanssa me tätä työtä teemme. Kuten alussa sanoin, Sydänliitto on tehnyt tätä jo joitakin vuosia. Meillä on Maailman terveysjärjestö, Maailman tarttumattomien tautien, ennen sanottiin kansansairauksien verkosto, Euroopan sydänjärjestöt, myös Maailman sydänjärjestö, tässä käytetty THL sekä Suomen yksielämän verkosto muun muassa tässä työssä mukana. Lancet ja muut keskeiset lääketieteen julkaisut ovat viime vuodet voimakkaasti olleet tällä samalla asialla. Joten tulkaa hyvät ihmiset mukaan. Me tarvitsemme tekoja, jotka ovat samaan aikaan ilmasto- ja terveystekoja. Jatketaan keskustelua toisella foorumilla. Nyt ei tullut kysymyksiä näkyviin. Uudelleen kiitoksia ja kaunista iltaa kaikille.